Moi moi. Ja tänään olisi tarkoitus vähän jutella tästä tulevaisuuden niin kuin näkymistä tai miksi niitä nyt sanotaan. Niin tulevaisuudessakin tulee varmasti videoita. Se on just mitä haluan jatkaa. Ja tällä hetkellä mun työt jatkuu myös. Eli mä niitä teen aika paljonkin tässä. Ja sitten täällä on remontti, josta aiheutuu erilaisia ääniä ja kaikkea tällaista, että ei kannata ihmetellä, jos yhtäkkiä videon taustalta kuuluu porausta tai vasaralla naputtelua, niin se johtuu siitä. Mutta tänään mä otan myös tämmöisen yhden aiheen, joka teiltä on noussut. Eli mitä kaikkea täällä talossa saa olla ja mitä ei saa olla. Elikkä multa on kysytty, että saako siellä pitää eläimiä tai saako siellä polttaa kynttilöitä tai saako siellä käydä vieraita tai saako siellä olla yötä tai jotain tämmöisiä. Niin eläinten suhteen täällä saa käydä eläimiä, mutta täällä ei saa olla itellä eläintä. Että jos itellä saisi olla eläin, niin mulla olisi täällä ihan minikokoinen koira, mutta mä en ikävä kyllä voi ottaa tänne hännänhuiskutinta. Ja sitten toinen, että saako olla eläviä kynttilöitä, niin ei. Ne on paloturvallisuusriski. Plus sitten, että niitä pitäisi hirveästi valvoa, jos niitä polttaisi. Niin niitä pitäisi hirveästi valvoa, ettei se lähde liikkeelle, se tuli siitä johonkin. Tai että se ei jää päälle tai jotain tällaista. Niin joo, mullakin on täällä, mutta mulla on mahdollisimman aidon näköisiä näitä LED-kynttilöitä. Ja sitten mulla on 2 aitoa polttamatonta, jotka mä oon tehnyt itse. Eli tässä on toinen ja sitten toinen on semmonen punavihreä, josta on puolet poltettu. Silloin kun mä vielä asuin semmosessa asunnossa, jossa voi polttaa, eli asuin muualla kuin palvelutalossa. Ja sitten täällä saa käydä vieraita, yövieraitakin, jos haluaa. Mutta mulla on itsellä sellainen, että mä en voi ottaa tänne ketään yöksi, koska mä tarvitsen myös yhdellä välillä apua. Ja mua ei pääse auttamaan, jos joku nukkuu tuossa lattialla. Ja sitten se että ja sitten täällä saa myös niin kuin käydä vieraita katsomassa totta kai. Ja tää ei oo niin kuin
mikään laitos, että tää on niin kuin palvelutalo, joka tarkoittaa sitä, että tää on niin kuin meidän koti. Että täällä saa tehdä mitä kotona nyt tekee, mutta se, että toki pitää ottaa huomioon myös niin kuin kaikkea, niin kuin, että muualta saattaa kuulua ääniä tai jotain tällaista, joille ei voi niin kuin päivän aikana mitään. Mutta multa saa kysyä kaikkea mahdollista ja mä yritän niihin vastata. Mutta nämä oli nyt ne niin kuin suurimmat, että saako polttaa joulun aikana kynttilöitä ja saako siellä käydä vieraita. Niin kynttilöitä ei saanut polttaa ja vieraita saa käydä meitä katsomassa. Mutta ensi kuuhun sitten viimeistään tulee tää joululahjojen esittely, mutta sitä ennenkin saatan jotain pientä tänne teille pistää. Moi moi tältä päivältä.